Hyvää huomenta ja tervetuloa webinaariimme. Tänään aiheenamme on Paranna tuottavuutta Googlen avulla julkishallinnon organisaatiossa. Keskustelemassa aiheesta kanssani tänään on Toni Sjöman, Google Business Manager ja Niko Tiaskorpi, Cloud Architect. Ja minun nimeni on Marika Vilamo ja toimin asiakasvastaavana julkishallinnon myyntitiimissä. Kaikille meille Google on tuttu kotioloista, mutta onko Google Workspace varteenotettava vaihtoehto julkisille organisaatioille? On kyllä, eli tänäkin päivänä niin julkisten organisaatioiden edupuolella laajasti käytössä ja tarjoaa tosiaan tosi kustannustehokkaan ja kevyen tavan tarjota näitä tuottavuustyökalupalveluita loppukäyttäjille. Tonia kompatakseni niin Google Workspacestä löytyy myöskin niin kuin hyvät ominaisuudet tietoturvaan ja muihin niin kuin konfiguraatiomahdollisuuksiin verrattuna esimerkiksi M365, koska niin kuin M365 niin sä kuitenkin haluat julkisena organisaationa varmasti niin kuin korkean tietoturvan tason. Sä haluat myöskin ominaisuuden hallita sun datan lokaatiota ja sä haluat tietää, missä sun data liikkuu ja myöskin hallita käyttäjien pääsyluvituksia ja nähdä, mitä käyttäjät on tehnyt, milloin tehnyt ja muuta, niin tämä kaikki on myöskin konfiguroitavissa Google Workspacein puolella ihan yhtä lailla kuin M365. Ja tämä on yleensä tullut myöskin asiakkaillekin siinä mielessä yllätyksenä, että Google Workspace on myöskin hyvin konfiguroitavissa, vaikka siinä monet niin kuin ominaisuudet on jo valmiiksi olemassa päällä. Esimerkiksi tietoturvan kannalta on valmiiksi niin kuin näihin Google Workspacein lisensseihin jo valmiiksi leivottu sisään. Voitko hieman avata, millainen tämä Google Workspace on ja miten se erottautuu markkinassa? No, Google Workspace on Googlen tarjoama tuottavuustyökalupalvelu, eli integroituu sitten tiiviisti myöskin Googlen muihin palveluihin ja tarjoaa tosiaan samanlaiset työkalut kuin nyt M365 työkalut niin kuin käyttäjälle mutta toimii selaimessa tosiaan, on hieman erilainen muuten, mutta siellä on samankaltaisuuksia tosi paljon niissä ohjelmissa itsessään. Sitten ehkä miten se erottautuu sitten markkinassa, niin ehkä keskeisintä on siinä, että se toimii tosiaan selaimella, niin kuin mainitsin, ja tietoturva on tietysti korkeampi, koska siellä ei käyttäjän koneelle asenneta mitään, vaan se tulee niin kuin SaaS-palveluna sitten käyttäjälle. No sitten varmaan se tekoäly on niin kuin keskeistä tuossa Googlen palveluissa, eli se on semmoinen niin kuin erottava tekijä, koska sitten se Google käyttää laajasti tekoälyä niin kuin ekosysteemissään. Tuosta tekoälystä ehkä vielä sen verran, että sehän on leivottu jo valmiiksi näihin Googlen lisenssipaketteihin, toisin kuin taas esimerkiksi M365, että se joudut maksaa kuitenkin niin kuin siitä Copilot-lisenssissä erikseen, mutta niin sitten Googlen puolella taas niin ne on valmiiksi jo olemassa siinä paketissa mukana ja käyttäjät pääsee käyttämään sitä ihan yhtä lailla kuin Copilotia esimerkiksi. Google Workspacehän toimii selaimella. Mitä hyötyjä tämä selainpohjaisuus tuo? No, sitä voi tietysti käyttää millä tahansa laitteella. Eli se on tietysti yksi ja sitten tietoturva on niin kuin toinen ja sitten että siellä ei käyttäjän koneelle ei asenneta mitään. Eli kaikki palvelut ja päivitykset tulee silloin automaattisesti. No miten sitten käyttöjärjestelmien osalta, niin mitä Google Workspace mahdollistaa? No kaikki käyttöjärjestelmät, missä on moderni selain, niin niitä voi käyttää, pääsee Googlen palveluihin kiinni. No Niko, millainen Google Workspace on IT-hallinnan näkökulmasta? No niin kuin Toni tuossa mainitsikin, ehkä tämä selainpohjaisuus on yksi sellainen asia, mikä tulee IT-hallinnan näkökulmasta aika useasti esille, koska ajatellaan sitä, että normaalissa IT-hallinnassa joudutaan asentamaan esimerkiksi tiettyjä asennuspaketteja, että saadaan Microsoft Word ja Excelit ja muut Office-tuotteet asennettua työasemille ja niiden hallinta, niiden päivittäminen ja muu vastaava jää sitten niin kuin IT-hallinnan vastuulle. Googlen päässä on sitten taas, että kun käytetään selaimella, niin se on aina uusinta versiota ja uudet patchit ja nämä tietoturvapäivitykset, muut vastaavat hoidetaan sitten Googlen päässä, että se periaatteessa ulkoistettu sinne, siinä mielessä sitten se vastuu. Lisäksi myöskin sitten tietohallinnon puolella, jos ajatellaan sitä, että millä tavalla se ero näissä muissa toiminnallisuuksissa, niin on se helppokäyttöisyys tässäkin asiassa.
että jos ajatellaan tämmöistä niin kuin perinteistä konfiguraatioiden tekemistä, niin suurin osa näistä ominaisuuksista, mitä niin kuin normaalisti standardisti laitetaan päälle esimerkiksi M365 tai muissa tuottavuustyökaluissa, tietoturva-asetuksista muista, niin ne on aina oletuksena jo päällä. Ja ne on leivottu aika pitkälti se tietoturva jo valmiiksi siihen pakettiin itsessään kiinni ja siihen ekosysteemiin. Että niin kuin suurin osa näistä, niin kuin, että se toimii tämmöisellä Zero Trust-periaatteella tämä Googlen Workspace tuon tietoturvan osalta. Ja se eroaa aika paljon siitä, millä tavalla M365 esimerkiksi toimii tietoturvallisuuden näkökulmasta. No Niko, miten Google Workspacein lisenssiointi? Google Workspacein lisensointi on siinä mielessä vähän erilainen kuin taas M365 lisensointi. Kun ajatellaan sitä, että M365-lisenssi on periaatteessa pohjautuu E5, E3, on tämmöisiä paketteja. Niiden päälle tarvitaan sitten paljon tämmöisiä add-oneja. Esimerkiksi jos halutaan käyttää Teams Phonea, tarvit siihen add-onin. Sä tarvit jotain, jos sä haluat E1 päälle lisää tietoturvaa, niin sä tarvit siihen EMSin, sä tarvit siihen niin kuin, muita tämmöisiä niin kuin lisää palikoita. Ja lisäksi nämä M365 puolella ne on sidottu useasti laitteeseen tai sitten ne on sidottu käyttäjään tai muuten. Niin kun taas sitten niin kuin Googlen puolella niin se on yksinkertaisempaa, että sulla on yksi profiililisenssi esimerkiksi vaikka Enterprise Plussa ja sä annat sen sille käyttäjälle ja se sisältää tietyn määrän ominaisuuksia ja ne ominaisuudet, siinä ei ole olemassa mitään add-oneja siihen lisenssiin, vaan se lisenssi kattaa sen käytön yksinkertaisuudessaan, minkä sä sille käyttäjälle profiloit. Ja sä voit sillä profiililla käyttää sitten niitä ominaisuuksia mielin määrin, että sä et tarvitse esimerkiksi mitään lisää palikoita sitten enää siihen päälle. Mitä julkishallinnon toimijan tulisi huomioida Googlen ja Google Workspacein osalta, jos olisi kiinnostunut käyttöönotosta? Onko tässä eroja yrityspuolen ja julkisen hallinnon toimijan osalta? No, loppukäyttäjät tietysti niin kuin on ne sitten julkisissa organisaatioissa tai yksityisissä organisaatioissa, niin samalla tavalla sitten tietysti käyttää. Et ehkä tämmöiseen muutokseen liittyy sitten sellaista niin kuin muutoshallinnan vaadetta enemmän, että siitä enemmän julkisissa organisaatioissa tyypillisesti on niin kuin enemmän tämmöistä työasemakohtaisuutta ja jatkossa sitten käytetään näitä palveluita kuin selaimella. Et ehkä tämän tyyppistä ja sitten myöskin niin kuin datan sijaintiin liittyviä vaateita julkisilta organisaatioilta tyypillisesti on. Kyllä, ja tässä niin kuin itsessään tulee omasta osaltaan mieleen yrityksen ja julkishallinnon välillä on se, että millä tavalla näiden käyttäjien profilointi tehdään. Koska niin kuin esimerkiksi niin kuin nämä oppilaat on yksi hyvä semmoinen lähtökohta, millä voisi lähteä niin kuin Google Workspacea ajattelemaan, koska niin kuin, siinä ei sidota oppilasta tiettyyn laitteeseen. Laite voi olla minkälainen periaatteessa tahansa ja sillä päästään kuitenkin käsiksi sitten siihen oppilaan omiin töihin ja niin pystytään niiden kautta tuottamaan sitten niin kuin parempi tämmöinen niin sanottu pääsy sitten näihin oppimateriaaleihin. Lisäksi myöskin se, että niin kuin laitehallintojen kustannukset tulee alas siinä, että jos niin pystytään näille oppilaille sitten hankkimaan esimerkiksi niin kuin, Think-clientteja tai muita vastaavia vähän halvempia laitteita kuin sitten tämmöisiä kokonaisia läppäreitä tai jotain muita vastaavia laitteita. Nyt kun tiedetään, että julkisilla organisaatioilla on kustannuspaineita, miten lähdettäisiin liikkeelle, jos halusimme arvioida, millainen mahdollisuus tämä Google Workspace olisi meille? No, Creinalla on tämmöinen palvelu, jossa vertaillaan Google Workspacea ja M365 keskenään. Eli käytännössä siinä tehdään tämmöinen kyvykkyysvertailu kahden eri järjestelmän välillä. Sitten siinä rakennetaan niin kuin skenaariot ja sitten sen lisäksi tehdään vielä tämmöinen laskelma, mitä se maksaa niin kuin M365 puolella ja verrataan sitä sitten Googlen puoleen. Ja varsinkin tässä kohtaa, kun julkisella organisaatiolla tosiaan on kustannuspainetta ja ne tuottavuustyökalut on kuitenkin iso osa IT-kustannuksia, niin on hyvä katsoa niitä vaihtoehtoja, että voisiko löytyä kustannustehokkaampi vaihtoehto Googlelta. Millainen aikataulu tämmöisessä projektissa on ja miten siihen tulisi tosissaan varata aikaa? No, tyypillisesti meillä on noin 3 viikon projekteja kestoltaan ja asiakkaan itsensä olisi hyvä varata semmoinen 3-5 tuntia aikaa tämän asian läpikäymiseen. Et sisältäen sitten aloituspalverin ja
sit purkutilanteen. Sitten siinä on haastatteluja ja sitten siinä on itse se datan läpikäynti. No tietysti asiakas sijoittaa aikaa tähän ja siitä tulee kustannuksia, mutta miten muut kustannukset tällaisessa assessmentissa? No joo, eli tämä on meidän asiakkaille tosiaan maksuton palvelu ja se ei niin kuin vaadi muuta kuin sen lyhyen ajan, jotta voidaan käydä ne keskeiset muuttujat läpi ja sen jälkeen asiakkaalle jää tämä niin kuin raportti ja sen pohjalta voidaan sitten lähteä jatkosteppejä suunnittelemaan. Ollaanko me tehty kuinka paljon näitä assessmentteja? No joo, eli me ollaan lähdetty tuosta alkuvuodesta nyt rakentamaan näitä niin kuin laskelmia ja toimitettu julkiselle organisaatiolle niitä tosi paljon. Eli nyt esimerkiksi viime keväänä niin tehtiin niin kuin melkein joka päivä käytännössä näitä laskelmia ja nyt sitten tästä kustannuspaineesta johtuen, niin tästä on aika suurta kysyntää nimenomaan julkisilta organisaatioilta tähän ja edelleen niin tämä palvelu meillä on ja tosiaan se on niin kuin maksuton sitten ja tästä on hyvä lähteä liikkeelle, kun haluaa selvittää niitä vaihtoehtoja verrattuna M365. Niko, sä oot tehnyt useita assessmentteja ja sulla varmaan on hyvä näkemys, millaisia löydöksiä ja huomioita on tehty näissä assessmenteissa. Joo, kyllä, että me käydään yleensä tämä assessmentit sillä tavalla, että me aloitetaan nämä assessmentit ihan tämmöisellä niin kuin perinteisellä kysymyspatteristolla, käydään vähän läpi asiakkaan omaa ympäristöä organisaatiosta ja päästään sitä kautta vähän kiinni sitä niin kuin asiakkaan yksityiskohtaiseen siihen arkkitehtuuriin, millä tavalla se tai heidän niin kuin tuottavuustyökalujen järjestelmä on rakennettu. Ja tätä kautta sitten päästään aika hyvin näkemään sitten, minkälaisia niin kuin ominaisuuksia siitä esimerkiksi M365 on käytössä. Ja tätä kautta pystytään lähtemään vertailemaan sitten niin kuin Googlen palveluihin ja Googlen puolelta tuleviin ominaisuuksiin. Ja sitä kautta päästään näkemään sitten paremmin se, että minkälaisia ominaisuuksia esimerkiksi Googlen päässä on, mitä taas niin kuin M365 ei ole ja sitten taas niin kuin toisinpäin. Ja mitä asiakkaalla on sitten käytössä, niin se on sitten toinen juttu, että jos asiakas nojautuu paljon tähän E5 tai näihin niin sanottuihin kehittyneempiin noihin ominaisuuksiin, niin siinä vaiheessa tulee sitten yleensä sitten näitä löydöksiä tai ongelmia siinä, että se migraatio ei välttämättä olekaan niin sujuva. Ja se on yksi semmoinen, mikä niin kuin löydöksenä on tullut esille. Ehkä niin kuin ongelmapuolena, mutta sitten taas niin kuin enemmän, jos puhutaan niin kuin näistä hintatason löydöksistä, niin yleensä Google-puolella on sitten ollut niin kuin hintataso paljon alhaisempi kuin sitten taas M365 lisensseihin verrattuna esimerkiksi. No mainitsitkin vähän jo noista haasteista, mutta onko jotain yleisiä haasteita, mitä näissä analyyseissä on ilmennyt? No yleisiä haasteita oikeastaan tulee se, että perinteiset tämmöiset niin kuin muutoksen hallintaan liittyvät haasteet, että esimerkiksi että ihmiset on tottunut käyttämään Officea, Wordia, Excelia, PowerPointia ja niin ei ole välttämättä niin mielekkäitä halua siirtyä esimerkiksi Google Sheetsin käyttöön tai muihin näihin Googlen ominaisuuksiin, että se on aina se opettelu siinä itsessään. Ja sitten myöskin sen jälkeen niin kuin haasteesta ehkä se, että yleensä asiakkaat on jo valmiiksi siinä Microsoft-maailmassa aika paljon kiinni. Niin sitten on niin kuin hommattu Windows-laitteet, on hommattu kaikki nämä muut järjestelmät on rakennettu sen M365 päälle, niin sitten nähdään se sitten niin kuin isona muutoksena lähteä muuttamaan sitä ympäristöä sinne Googlen puolelle, mutta tässäkin päästään kyllä siihen, että sitä ei tarvitse välttämättä heti suoraan yhdellä kertaa, vaan esimerkiksi voidaan julkishallinnonkin puolella esimerkiksi oppilaat on hyvä tämmöinen yksi osa-alue, mitkä voisi siirtyä Googlen puolelle käyttöön, tai sitten vaikka niin kuin ulkopuoliset työntekijät tai tämmöiset kevyemmät työntekijät voi olla yksi semmoinen hyvä lähtö, mitkä voi ottaa käyttöön. Ja näissä on myöskin se sulautuvuus sitten niin kuin näiden kahden ekosysteemin välillä sinällään, että niiden välillä pystytään tekemään federaatioita ja pystytään siirtämään dataa hyvinkin yksinkertaisesti ja automaattisesti, niin ei tarvitse luopua periaatteessa sitä vanhasta kokonaan, että voisi siirtyä sitten tänne Googlen puolelle. No mainitsitkin vähän jo äsken tuossa siirtymäajasta ja laitteiden elinkaaresta, niin oliko tähän mitään vielä niin kuin lisättävää? Laitteiden elinkaaresta on oikeastaan ehkä se, että monesti yrityksillä just on tämä Windows-ympäristö. Niin ajatellaan sitä, että Google tarjoaa myöskin tämmöisen Chrome OS
tyyppisen ratkaisun, joka asentuu sitten niin kuin tämmöiselle thin client-koneille, mitkä on ehkä enemmänkin semmoisia, niissä on selain ja sä pääset sillä selaimella kiinni sitten taas niin kuin siihen Google-ekosysteemiin ja pystyt tekemään töitä sillä, mutta se niin kuin itsessään se prosessointiteho on sitten niin kuin jossain muualla. Niin tässä tullaan sitten siihen, että se, on, niin kuin se laite on halvempi kuin sitten taas tämmöiset normaalit työasemat ja sitä kautta voidaan tuoda sitten lisää niin kuin kustannussäästöjä. Ja myöskin niitä olemassa olevia Windows-laitteita pystytään myöskin niin kuin siirtämään tähän niin kuin Chrome OS Flexibleen, jos halutaan käyttää sitten niitä jo olemassa olevia laitteita, jotka on tyyliin vaikka elinkaarensa päässä. Niin semmoisetkin laitteet on vielä semmoisia, mitkä voi ihan hyvin ottaa käyttöön ja saada sinne niin kuin hyötykäyttöön edelleen, koska se on kuitenkin tuo Chrome OS Flexible on hyvinkin tommoinen niin kuin kevyt. Minkälaisia asioita tulee ottaa huomioon sit, kun lasketaan mahdollisia säästöjä? No jos lähdetään katsomaan sitä säästönlaskentaa, niin itsessään se kannattaa laskea pidemmällä aikajänteellä. Ja siinä tulee ottaa huomioon ei pelkästään vaan lisenssikustannukset, jos ajatellaan sitä, että niinku on tietty profilointi olemassa itsellään siellä niinku M365 puolella, että on olemassa sisäisiä käyttäjiä, joilla on vaikka E5, niin sitten on olemassa ulkoisia käyttäjiä, joilla on vaikka E3 ja sitten on olemassa vielä kevyitä käyttäjiä, joilla on vaikka E1. Niin näiden tämmöistä profilointia sitten pitäisi lähteä siirtämään sitten Googlen puolelle, ja se profilointi tulee miettiä tarkkaan, että siitä saadaan mahdollisimman kustannustehokas, ja kuitenkin niin, että siitä säilyy kaikki ne ominaisuudet, mitä nämä käyttäjät tarvitsee. No sitten siinä on vielä sekin, että kun lähdetään miettimään niitä kustannussäästöjä, niin tuon profiloinnin lisäksi, mistä saadaan lisenssisäästöjä, niin sitten voidaan ajatella sitä, että pitää ottaa huomioon myöskin migraatiokustannukset, mitkä tulee sitten yleensä aika korkeaksi, jos lähdetään niin kuin tekemään sitä kokonaan sitä muutosta yhdellä kertaa, niin ne saattaa paisua aika isoksikin. Plus sitten myöskin muutoksen hallinnan kustannukset. Lisäksi mitä olen itse huomannut, että monelle asiakkaalle tulee lisää lisenssikustannuksia siitä, että heillä on käytössä esimerkiksi Windows-koneet, jossa on Windows E3, niin jos siirrytäänkin Googleen kokonaan käyttämään, niin sitten joudutaankin käyttämään hankkimaan kuitenkin Microsoftilta sitten ne Windows E3-lisenssit, ellei niitä tule laitteen mukaan näitä Windows-lisenssejä. Ja sitten siinä pitää ottaa huomioon, että sinne tyyliin vaikka EA-sopimuksille tai muualle, niin sinne saattaa jäädä kuitenkin vielä tarve esimerkiksi Windows-server-kalleille tai muille näille pääsyluvituslisensseille, niin nekin tulee ottaa huomioon siinä laskennassa. Ehkä sitten vielä tämmöinen niinku yleiskysymys, eli miksi Google ja Google Workspace? Kumpi haluaa vastata ensin? No sanoisin näin, että Google on kevyt, helppokäyttöinen ja muun muassa tuossa viime vuoden Forresterin tutkimuksessa niin yli 90% IT-johtajista uskoo, että tuottavuustyökaluiden käyttö tulee olemaan selainpohjasta. Ja sinnehän suuntaan se on koko ajan oikeastaan menossakin, että tuo selainpohjaisuus on yksi sellainen iso tekijä siinä omasta mielestäni, että se ei sido sua käyttämään yhtä laitetta. Sä saat sen oman niin kuin, työaseman ja oman niin kuin, työtilan, niin sä saat sen käyttöön missä tahansa laitteessa, jos siinä on vaan selain. Niin tämä on yksi iso asia, mikä tulee. Ja lisäksi myöskin se, että tietoturva on valmiiksi niin kuin, tehtynä siihen niin kuin, ratkaisuun ilman, että sitä tarvii niin paljon lähteä niin kuin, konfiguroimaan, rakentamaan niin kuin, erikseen vielä siihen päälle. Niin on yksi iso plussa tässä. No sitten kerrotaan vielä, että miten lähden liikkeelle, jos olisin kiinnostunut assessmentista tai tarvitsisin lisätietoa? Joo, eli rohkeasti meihin Crayonin yhteyttä ja meidän kanssa voidaan sopia aloituspäivä projektille ja tosiaan varata hieman kalenterista aikaa, niin saadaan sitten tämä data otettua ja tehtyä sitten laskelmat. Eli meidän avulla vaan liikkeelle ja saadaan tietoa päätöksentekoon. Hyvä. Kiitos Toni, kiitos Niko ja kiitos kuulijoille. Ja olkaa yhteydessä, mikäli kysyttävää aiheesta tai mistä tahansa muusta. Ja mukavaa päivänjatkoa.